Viimeinen viikko on ollut todella raskas. Viimeinen viikko on ollut todella raskas. Mikset pelaa? On välillämme kuilu. Ja taivas maan Menit sä Prismaan, Citymarkettiin tai Lidliin? Seinän takana uinuu. Viimeinen viikko on ollut todella raskas. Pitkät päivät täällä. Mikset pelaa? On välillämme kuilu. Juuri kun sä otat Ja taivas maan päällä. maitoa siitä hyllyltä, mikset pelaa? Seinän takana uinuu. Mikset pelaa? Pitkät päivät täällä. Arvaa, onko ollut raskasta aikaa. On välillämme kuilu. Raskain viikko on ollut. Ja taivas maan päällä. Mä päätin, että nyt otetaan käsijarru pois Seinän päältä. takana uinuu. Pitkät päivät täällä. Joskus se kortti käy kirkonmiehellekin.